On 5.5 sekuntia, joka laittaa like, niin sun tiistaista tulee erittäin hyvä. Hei, pitkästä aikaa San Andreasi ei ole oikeasti moneen päivään kuvattu, joten hei, mennään peliin. Arvostaisin ihan älyttömän paljon, jos painat tilannappulaa ja pistät kaikki ilmoitukset päälle, niin että missä on uusia videoita. Ja hei, käykää ihme seuraa meikäläisessä Snapchatissa storyin päivittele, milloin tulee uusia videoita. Joho, otetaan täältä tämmönen, kun mennään CV:lle, katsotaan mitä sieltä tullaa. Jaha, nokkapelti lähti sinne, saatana. Mitähän vittua tää pomppii, saatana. Hei, nyt loppu. Hei, mitä vittua nyt? Ei vittu. Mä en koske hiireen ollenkaan, vittu. Mä en tiedä, mistä ton pomppujutun saa pois. Vittu, että oli kliini. Oli lähellä, mut ei osunut. Oli ihan perhanalla. Mennään nyt vittuun siitä. Vitun pomppu auto, saatana. High stay, Glove Riders. Eiks me vedetty tää jo? Eiks mä jonkun tämmösen vetänyt? En mä tiedä. Mutta katsotaan nyt sitten. Exit, Shift, L. No niin. Vittu se meni, tossa se on. Nyt ei enää pompi, saatana. No niin, vauhtia, saatana, siihen autoon. Mä työnnän sulle vähän vauhtia. Työnnän vähän vauhtia, kun sä oot niin perkeleen hidas. Tässäkö se on. Muistaakseni me kyllä vedettiin tää jo. Me ollaan oikeesti vedetty tää kyllä kerran jo. Mitä vittua? Ei kun niin, joo, sehän feilas silloin. Sehän feilas. Joten nyt otetaan. Tässä vissiin pitää olla ykkönen. Voi vittu. Nyt. Keskity, Juhan. Nyt oikeesti. Mä en puhu vittu mitään. Nyt. Nyt mä vedän semmosella keskittymisellä, että huh. Menee vittu siitä. Ei perkele, tästä ei tuu yhtään mitään. En mä tuu koskaan voittaa, saatana, tätä reissiä, jos tässä oikeesti pitää olla ykkönen. Sieltä yhden ohi, tossa on vielä noin kaksi. Joten ne kun ohitetaan, niin se on siinä. Joo, noin, sinne meni yksi. Noniin, ei vittu, ja mä muuten kusin tän, nyt pääsee varmaan jotkut ohi. Vittu, en käänny helvettiin. No, vittu, mene helvettiin. Voi jumalauta. Et oo, saatana, tosissas. Et oo vittu tosissas. Jos oikeesti tästä täytyy olla nyt ykkönen, niin voi vittu. Mä en tiedä, hajosko mun niinku auto viimeksi vai mikä. Ei vittu, tässä pitää olla ykkönen. Voi vittu. Sieltä toinen. Tolle, no niin. Onks mä liian kusinen? Ei vittu, ja se muuten kostautui. Nyt menee ohi vittu ihmisiä niin, että humahtaa. Hei, jos teet kiinnostaa ilmanen raha Steamiin tai muuta, niin käykää kattoo hei noin kolme ylintä linkkiä tosta meikäläisen videon kuvauksesta. Mä ja mun seuraajat ollaan tosi paljon tehty niitä. Vittu, mä oon melkein ykkösenä. Ainakin pysyn melkein ykkösenä. Vittuun poliisi menee muualle. Tuolta noin. Niin mene helvettiin! Satana, mä haluun ykköseksi. Mä selitän kohta loppuun. Noni, hei, kato. Otetaan voitto! Sieltä kato, noin! Sieltä me otettiin se satanan mission passed. Jos haluatte ilmaista Steamin pelirahaa tai muuten ilmaisia lahjakortteja erilaisiin verkkokauppoihin, tsekatkaa noin kolme ylintä linkkiä tosta videon kuvauksesta. Tukee meikäläisen kanavan toimintaa ihan hemmetin suuresti. Oikeesti iso kiitos. Noin. Noniin. Noniin. Hey,
Katalyst. Jaha, jaha. Onko siinä joku saatana lapio vai mikä vittu tossa pystyssä? Morning, boys. Man, who you calling boy, fool? Well, what should I call you, midget? How about prick? Prick. Yeah, prick works. Man, fuck you. Bitch, get out of here. Niin kuin Jaas oli joku saatana kauan pää tai joku, mikä sinä törrytti. Where's mine? Man, just chill out, aight? Ooh. Yeah, sweat me. My wife loves this stuff, man. Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way. It's got a, how you say, little something something on board for you boys. Square business, man. Catch you later, homeboys. Asshole. Oh, Carl. Try not to kill any more respected police officers. Please. Crime has certainly gone up since you got back, kid. Just doing my part for the community. Your train's gonna be there in five. Minkä ihmeen takia tää kuvasta munia tossa kohtaa? Olis nyt laittanut pikkusen ylemmäs sitä kameraa perkele. Mutta katsiini, katsiini. Jaha, lähdetäänkö me nyt ampumaan vai? Se on tuolla utsi kädessä. En mä tiedä, että tää auto on ainakin ihan paska kääntymä. Aivan siis niinku sysipa. Pitääks mun nyt niinku ampua toi? Ja toi, ja sitten tota, mä en oo ihan varma itseasiassa, mitä mun pitää nyt tehdä. Shoot the vagos. Selvä. Eli eihän tää vittu osu edes, satana. Noni. Tipahtiks se ekalla vittu? Sitten vielä täällä puolella ollaan. Ja sekin tipahti ekan, nahais. Mitäs sitten? Protect the train from the ballast. Ballast siis. Okay. Täytyyks mun siis ampua? Ei mitään vittua. Eiks nää nyt oo mitään helvettiä? Siis pitäis mun nyt ampua nää vai? Siis mitä vittua? Vittu tää on. Oho, vittu sehän jysä. Siis mä en oo nyt ihan varma, että mitä vittua mun piti tehdä. Mun käsittääkseni mukaan mun piti niinku, en minä vittu tiedä. Saat. Mä en ollu ihan varma, pitiks mun niinku suojella noot vai ampua noot vittu. Millä vitulla mä ammun? Tää nyt vittu kiinni. Loppuks ne jo? Hetki, siis mitä vittua mun täytyy tehdä? Eihän se saanut kiinni. Vittu oli liian kaukana. Noni. Ei vittu. Toivottavasti näitä on ihan loputtomia näitä. Ei perkele. Hei. Ei vittu. Ota, heitä nyt, heitä vittu. Mä en nyt tiedä sitten, että tää tuli varmaan mission failed. Joo, voi vittu! No niin, testataan uudestaan tätä koko hommaa. Meillä on siis nyt minuutti 20, okei. Okay. Eli tosta noin. Okei, okay, nythän tää on paljon helpompaa. Nyt sentään niinku, ei vittu. Voitko sä heittää sen boksin sille, hei nyt? Ei ku. Voi jumala. Voi vittu, tää. Nythän mä tän vastaan tajusin. Eihän tätä kuulu rämpyttää vittu mikään. Voi jumala. Voi vittu, mä en jaksa. Mä en vittu jaksa. Ei ihmekään, että oli niin helvetin vaikea. Lähin muuten ihan saletin varmasti väärään suuntaan vielä kaiken lisäksi. Joo, mä lähdin vittu väärään suuntaan. Täältähän pääsee ihan helvetin helposti pois. Nice.
Joten nyt meidän täytyy niin kuin ajaa tonne vai? Joo, tässä on tää perinteinen. Aja auto tänne, maalaa ja poliisit on pois perästä. Ja tosta noi. Tuleeko sieltä kuule mission passeita? Aseita ja pommeja ja vittu vaikka mitä. Sieltä. Mission passet, saatanaa.